pitkä perjantai. Pii pitkä perjantai. Piin mässy pitkä perjantai. Pitkä pii mässy perjantai. Pii pitkä pii mässy mässy pii mässy perjantai. Ja koska on pitkä perjantai, niin minä kokeilen peräti kahta mässyä, joka on noin 100% enemmän kuin normaalisti, mikä pitäisi myöskin paikkansa, jos mä aikaisemmissa jaksoissa en olisi tehnyt yhtään mitään, joten näin se vaan toimii. Aloitetaan pandan tipitii-mässystä. Tämä on maitosuklaalla kuorutettu toffeen makuinen patukka, toisin sanoen, koska minä tiedän, miten nämä toimii, se tarkoittaa, että koska tämä ei ole toffeen patukka, vaan toffeen makuinen patukka, niin tässä on liian vähän tai ei yhtään toffeeta. Katsotaan, maitosuklaalla 25% kuorutettu toffeen makuinen patukka, jos on sokeri, kasvirasva, rasvaton maitojauhe, kaakaovoi. Ensin laitetaan rasvaa ja sitten laitetaan rasvatonta. Kaakaovoi, riisimurot, aha. Täysmaitojauhe, kaakaomassa, vähän rasvainen kaakaojauhe, emulgointiaine, aromit, muun muassa vaniliini. Saattaa sisältää pieni määrä hasselpähkinää, eli tässä ei ole toffeeta. Mutta se on silti toffeen makuinen. Vai onko? Minä päätän sen aivan kohta, sillä minä olen oikein hyvä. Mä olen oikein hyvä toffeessa. On kova. Tai noin kova, mutta sillä pureskeltava. Riisimurot on sellaisia ihan pieniä. Kyllä se on toffeen makunen. Hysteerisen makea. Pandan suklaa nyt tuppaakin olemaan aikamoisen makeata. Lähinnä se maistuu makealta. Siinä ei ole mitään. Tässä on tummempaa suklaata raitoina tällä tavalla päällä ja sisälläkin on erilaista meininkiä, mutta lähinnä maistuu makealta. Ja joo, kyllä mä nyt huomaan, miksi se on toffeen makuinen eikä toffee. Se on nimenomaan toffeen makuinen. Sitten on Moomin hedelmälakritsi. Yleensä mielenkiintoista, että Moomin on kirjoitettu ruotsalaisittain, mutta hedelmälakritsi on suomalaisittain. Tuo käy enemmän järkiin tuo Moomin fruktlakrits. Ja kyllä, minä en osaa yhtään ruotsia. Hedelmäjugurttitäytelakritsi. Aha, hedelmäjugurttitäyte. Tässä ei ole mitään kiinnostavaa sisältö sisälmysluettelossa, joten avataan. Lakritsi nyt on, mitä Fatserin lakritsi on. Ihan kohtuupuolista lakritsia. Toi on aika yliärsykkeellistä tää täyte. Niin on ihan törkeen makeeta. Mut nää nyt molemmat ehkä onkin tällaisia enemmän lapsille ja pienille lapsille suunnattuja mässyjä. En oikein osaa sanoa. Siinä on hauska semmonen pistävä. Mutta semmonen vähän kirpeä. Ihan hienoinen kirpeä juttu, josta mä tykkään. Mutta sitten taas toisaalta se on kauhean makea. Ja hyvin keinotekoisen makunen tuo hedelmä. Maistuu hedelmältä. Miltä hedelmältä? En tiedä. Maistuu hedelmältä. Katsotaas, antaisiko tää mitään vihjeitä. Vehnäjouho, glukoosi, sirappi, melassi, lakritsi, jute, vehnätärkkelys, rasva...
se oli hienoa sisältöä. Tämä ei sisällä yhtä ainutta hedelmää, joten ei mikään ihme. Joten pitäisikö tämän olla hedelmän makuin, Muumin hedelmän makuinen lakritsi? Ei se taitaa päteä vaan jogurtteihin ja tuommoisiin, että... Mutta tämä on hedelmän jogurttitäyten lakritsi. Tämä pitäisi olla hedelmän makuinen jogurttitäyten lakritsi. Joten sellainen pääsiäinen oli tämä. Ehkä ensi vuonna pääsiäinen on vähän pidempi. Sanovat, että on pitkä perjantai, mutta aika lyhythän tämä video on.